Vielä lyhyesti malarian ehkäisystä matkailijoilla, päivitetyistä suosituksista. Nämä suomalaiset malariaprofylaksin suositukset on laatinut infektiolääkärit Katariina Kainulainen ja Heli Siikamäki, ja ne on saatavilla matkailijan terveysoppaan kautta. Suomessa todetaan vuosittain 350 malariatapausta ja valtaosa tartunnoista saadaan Afrikasta. Matkailijoilla malarian ehkäisy koostuu huolellisesta hyttyssuojauksesta ja lisäksi suuren riskin alueella tarvitaan estolääkitystä. Estolääkityksen tavoitteena on falkkipahdon malarialajin aiheuttamien vakavien tautitapausten ehkäiseminen. Hyttyssuojauksella puolestaan pyritään ehkäisemään kaikkia malarian muotoja ja toisaalta sitten myös muita hyttysvälitteisiä tauteja. Tällä hetkellä on saatavilla kolme eri estolääkevaihtoehtoa, jotka on kaikki tehokkaita falkkipahdon malarian ehkäisemisessä. Sillä erotuksella, että Kaakkois-Aasiassa tietyillä alueilla, jotka ei ole turistikohteita, niin voi esiintyä meflokiiniresistenssiä. Nämä valmisteet eroavat toisistaan muun muassa mahdollisissa haittavaikutuksissa, lääkeaineinteraktioissa, myös kustannuksissa on eroja. Kaikki malaria-estolääkkeet tulee aloittaa jo ennen malaria-alueelle menoa ja niitä jatketaan koko oleskelun ajan ja vielä viikosta kuukauteen malaria-alueelta poistumisen jälkeen riippuen valmisteista. Näitä matkailijan malaria-profylaksiohjeita on hiljattain päivitetty ja tärkein muutos niissä on se, että nykyisin huolellinen hyttyssuojaus katsotaan riittäväksi silloin, kun malariariski on pieni tai hyvin pieni. Ja nämä ohjekartat ja maakohtaiset ohjeet löytyy matkailijan terveysoppaasta. Näissä riskikartoissa näkyy sinisellä alueet, joissa on suuri malariariski, jolloin malariaestolääkitys tarvitaan ehdottomasti. Vihreällä näkyy alueet, joissa on pieni tai hyvin pieni riski, jolloin huolellinen hyttyssuojaus on riittävä. Ja valkoisella näkyy alueet, joissa ei ole malariariskiä. Afrikan osalta valtaosassa maista riski on suuri ja estolääkitys tarvitaan. Lähi-idässä estolääkitys tarvitaan vain Jemeniin. Aasian ja Oseanian osalta riski vaihtelee paljonkin alueittain, mutta monilla alueilla riittää hyttyssuojaus. Estolääkitys tarvitaan tietyille alueille Intiaan ja Bangladeshiin, Indonesian itäosiin ja Itä-Timoriin, lisäksi Papua-Uudessa Guineassa, Salomonsaarilla ja Vanuatulla riski on suuri ja estolääkitys tarvitaan. Tässä vielä Latinalaisen Amerikan osalta. Karibialle estolääkitys tarvitaan Haitiin, muualla riittää huolellinen hyttysiltä suojautuminen. Ja Etelä-Amerikassa puolestaan estolääkitys tarvitaan vain tietyille alueille, Surinamiin, Ranskan Guajanaan ja Guajanaan. Muualla riittää hyttyssuojaus. Joo, kiitos.